Moikka perjantaista. Päivä on jo aika pitkällä. Heräsin kyllä tänään aika aikaisin ja useampi tunti meni tossa, kun hoidin aikuisten tylsiä velvollisuuksia. Talousjuttuja kahtelin ja hoitelin ja sitten katoin taas kaapeista vähän tavaroita, mitä ei oikeasti tule käytettyä, niin laitoin niitä nyt sitten myyntiin. Te pääsette nyt taas meidän pieniin hetkiin tähän viikonloppuun mukaan, joten tervetuloa tälle uudelle videolle. Täällä on sujunut viikko ihan mukavasti, arkisia velvollisuuksia tullut hoideltua ja sitten yhtenä iltana vietin tytön kanssa kahdestaan aikaa, se oli tosi mukavaa. Ja pojan kanssa vietin eilen kahdenkeskistä aikaa. Käytiin viettämässä torstai-iltana pojan kanssa vähän kahdenkeskistä aikaa. Käytiin syömässä hänen valitsemassa paikassa. Ja sitten hän on toivonut pitemmän aikaa tämmöistä toppaliiviä. Niin nyt sai tämän. Käytiin tosissaan syömässä hänen toivomassa paikassa. Ja sitten käytiin ostamassa hänelle uusi huppari ja semmonen untuva liivi, mitä hän on toivonut jo useamman vuoden ajan. Niin nyt sitten löytyi mieleinen. Niin käytiin sellainen ostamassa, niin tosi kiva ollut tolleen viettää kahdenkeskistä laatuaikaa nuorison kanssa. Täällä menee koko ajan jotakin hävittäjiä tai lentokoneita tai jotakin. Niin yritäpä tässä nyt sitten kuvata. En tiedä kuuluuko tää teille tää jyminä. Ja lenkillä on nyt tosissaan käynyt joka ikinen päivä kerran pari. Mulla on nyt jostakin syystä ollut aika kipeänä selkä ja jalat ja viime yönäkin oli tosi vaikea nukahtaa. Oli jotenkin semmonen niinku levoton olo jaloissa ja kropassa. En tiedä mistä nyt johtuu. Niin on kuitenkin nyt yrittänyt aina hissuksen käydä kävelemässä ja tehnyt niitä jumppaliikkeitä. Aika karun näköistä, mutta hienoa. Mä oon unohtanut taas ihan kokonaan kuvata, mitä mä täällä touhuan. Kävin siis kaupassa ostamassa vähän pakasteita sun muuta ja kävin viemässä kotiin. Ja sit mä oon muutaman viikon nyt miettinyt, että mä tarviisin uudet kuulokkeet, koska mun toisesta kuulokkeesta ei kuulunut enää yhtään mitään. Kananuketit on uunissa. Ja tässä samalla kun vahin niitä, niin editointihommiin. Perjantain herkkuruoka valmista. Omaa tekemät kananuketit. Sitten jokainen saa laittaa mausteita mitä haluaa. Ranskalaisten kanssa. Ja ei kun syömään. Mä taidan samalla jatkaa editoimista. Olen just katsomassa läpi videoa, minkä just editoin teille. Se retkeilyvideo. Ja syötiin tuossa äsken. Oli kyllä tosi hyvää ruokaa. Perjantai-ilta. Lähdin vielä ulkoilemaan. Olin tuossa jonkun tunnin kotona ja tein kotihommia ja tein ruokaa ja editoin teille sen videon, mikä on huomenna lauantai-aamuna tulossa julkiseksi. Sitten kuuntelin hetken aikaa äänikirjaa ja mietin, että no mitähän sitä, että en nyt jaksaisi vaan kotonakaan makoilla, kun jotenkin on nyt energiaa ja haluaa liikkua ja tehdä, niin päätin sitten lähteä vielä kävelemään. Yritin houkutella nuorisoakin mukaan, mutta heitä ei kiinnostanut. Halusivat jäädä ottamaan kotiin rennosti ja kavereitten kanssa puhumaan puhelimessa, niin varmaan ihan hyvää kouluviikon jälkeen ottaakin rennosti, mutta minä nyt lähdin sitten kahtelemaan. Eipä täällä oikein mitään näy. Kyllä huomaa, että syksykausi kun alkaa, niin ihmisiä ei ihan samalla tavalla ole liikenteessä kuin oli helteillä. Toki lenkkeilijöitä täällä nyt on jonkun verran, mutta
tulla tämän vielä näyttämään teille. Siis täällä on ihan mielettömän kauniin värisiä puita. Tullaan vaikka pari viikon päästä katsomaan sitten tarkemmin. Nää vielä ottaa tätä punaista väriä enemmän. Teki kyllä niin hyvää tuo lenkki. Tunnin verran käveli ihan hissukseen ja kahtelin ja aivan ihana keli. Nyt täällä alkaa hämärtymään pikkuhiljalleen. Siis kattokaa miten mielettömän kauniin värinen taivas on. Oon vielä ajelemassa täällä. Ai että. Takas kotona. Iltatoimet ja iltapalaa. Kiitos tästä päivästä. Nähdään huomenna. Täällä ollaan aamutoimilla, keittiön siivousta ja sitten laittautumista päivään. Lauantai-aamupäivä. Tyttö on tekemässä itselleen täällä ruokaa. Mutta nyt me lähdetään. Heippa! Heippa! Tultiin just pojan kanssa kotiin ja tänään on tarkoitus tehdä tämmöisiä tortillapizzoja, mutta meillä on niin hirveä nälkä, että ei jaksettu ruveta uunissa tekemään, niin pikaseen nyt mikrossa ja sit syömään. Moikka vielä tälleen kasvotusten lauantaista. Nyt eletään jo yli puolen päivän, iltapäivän puolella. Tyttö lähti omille menoilleen ja me käytiin pojan kanssa hoitelemaan kaupungilla asioita. Ja kävin myös kirjastosta lainaamassa kirjan. Siis yllätyin siitä, että mitenkä paljon sinne on nyt jo tullut niin kuin jouluaiheisia kirjoja. Kun muistan viime vuonna joskus, ehkä marraskuussa, kävin kahtelemassa, niin silloin oli tosi niin kuin vähän. Niin nyt oli kyllä tosi iso valikoima. Vähän oli jo semmoinen olo, että otanko, mutta en nyt vielä kuitenkaan ottanut, niin otin semmoisen syksykirjan. Nyt olisi tarkoitus tässä kotona olla hetki. Me ruvetaan touhuamaan vielä pojan huonetta kuntoon. Ja sitten mä vähän näytän teille. Ja sitten seuraavaan asiaan. Tämä kirjoituspöytä lähtee tänään poikkeen. Minä myin tämän. Koska mulla on niin ahtaasti täällä nyt nämä huonekalut. Ja jos meinaa, että tähän tulee joskus sohva ja tälle alueelle tulee sänky, niin ei vaan kerta kaikkiaan pysty kaikkia säilyttämään. Joten nyt mä alan tämän tyhjentämään. Ei ole iso homma ja pyyhin tämän vielä, niin on sitten siisti seuraavalle omistajalle. Nytpä tuli sitten tenkkapoo, että mitenkä minä pyörittelen nämä huonekalut tänne. Käytiin pojan kanssa Prismassa hakemassa vähän saunajuttuja ja nyt odotellaan täällä parkissa, kun tyttö tulee. Sitten kotiin saunomaan ja illan viettoon. Hei! No moi vaan sullekin. No moi! No niin, nyt me oltais kotona. Voitais näyttää pienet ostokset, mitä ostettiin. Saunajuomat jokaiselle. Tämä on tytölle. Sitten mulle. Tää vaikutti tosi hyvälle. Kofeiiniton. Ja oliko se säilöntäaineeton. Ja sitten säilöntäaineeton. Joo. Ne on hyvin nää laitilan. Laitetaan vielä kylmään sitten. Ja sitten pojalle. Tämmönen. Joo. Ja sitten vähän pesuaineita. Joo. Ja sitten vähän saunan jälkeiseksi herkuksi maistellaan. Nyt me ruvetaan valmistautumaan saunaan. Siinä on saunakassi pakattu. Mä otin nyt meille saunavuoron. Katsotaan nyt kuinka tulee käytettyä. Meillä on aika aikainen vuoro tälleen lauantaina.
Niin katsotaan ja tuumaillaan, mutta käydään nyt tänään testaamassa, että onko minkälainen sauna. Siellä on pojan ruokaa, tunnelmoidaan, syyään vähän sen niin jaksaa sitten saunoa. Astianpesukone pyörii. Joo, nyt ei jaksanut alkaa uunissa tekemään näitä tortilloja, vaikka parempia nämä tosissaan siellä on, mutta ihan mikrossa tein tämmösen. Nami, sit jaksaa saunoa. Saunassa käyty ja kylläpä teki kuulkaa hyvää. Saunassa käyty. Ai että on nyt rentoutunut olo. Oli kyllä hyvät löylyt. Nyt vähän aikaa oleilua ja sitten pientä iltaherkkua. Huomenta sunnuntaista. Kello on noin 8:30. Minä rupean tekemään makkarakeittoa tälle päivälle. Ei tarvi sitten enää päivällä tehdä ruokaa. Siinä alkaisi olla kohta makkarasoppa meille valmista. Tänään on nuorisolla tosissaan omia menoja, niin ennakoin sitten ja tein ruoan hyvissä ajoin, niin saavat sitten syödäkseen. Keittiö siivottu, ruoka valmis. Roskat täytyy vielä viedä, niin sit saa loppupäivän vaan olla ja tehdä mitä haluaa. Ai niin, muistiaikana pitää näyttää silloin muuton tienoilla, niin löysin kirpparilta tämmösen ilmaiseksi. Nyt on ruvennut taas syömään sen ravitsemusterapeutin ohjeiden mukaan. Pitäisi kyllä syödä koko ajan, mutta en ole aina jaksanut mittailla näitä ruoka-annoksia, niin nyt sitten palataan taas ruotuun. Moikka iltapäivästä. Lähdin hetkeksi aikaa ulkoilemaan, kun on niin mahtava keli. Kohta ajan takaisin kotiin ja käyn hakemassa pojan kyytiin ja sitten käyn hakemassa tytön ja vien heidät omille menoilleen. Ja sitten ajattelin lähteä jonnekin mehtään sen jälkeen ulkoilemaan. Tuolle puulle on käynyt nyt höperösti sitten viime näkemän. Ihan pari päivää sitten kävin viimeksi täällä, niin ei ollut tolleen kaatunut. Nuoret viety omille menoille ja minä toin itseni päiväkahvitreffeille luontoon.
Kävin tekemässä kotona ihan pikaseen pienet eväät mukaan ja keitin kofeiinittoman kahvin. Nyt omaa aikaa. Kiireetöntä sellaista. Tämä viikko alkaa olla lopuillaan. No ei nyt ihan vielä, mutta kohta kuitenkin. On ollut mukava viikko. On ollut kaikenlaista menoa. Ihania hetkiä nuorten kanssa. Kahdenkeskistä aikaa. Sitten mulla omaa aikaa. Myös viikonloppu oli tosi ihana ja tuo sauna oli kyllä ihan älyttömän kiva juttu. Ja joo, kiitos tosi paljon kun olette katsoneet näitä videoita taas, niitä edellisiä videoita ja kiitos kun olette katsonut tämän videon ja me nähdään taas sitten seuraavalla videolla. Moikka!